thin line. Now we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. Oh, it's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let go. We found love in a hopeless place. We found love in a Muokatarausta Vegas käytetään. Sehän huottaa kun ryhä valakka. Se voi nimenomaan tärähtää, jos sitä meinaa käymään. Kattoo minkä se välähtää se lappu siellä. Laita se sinne väliin, joo, silmäpöydän. Eihän vielä suuttinetaan. Ei, tuossa vaan. Noniin. Ja mitä? Ohjelmaa. Okei. Piti, joo. No mikä siellä on? Se on vähän jälkeen, se on ehkä... Ei vittu, missä nää rullat on mulla? Se on jäljessä. Onks tää käytössä nyt tää... Aina se ihan Nolla. vasempaan laittaa, niin on nolla. Noniin, hyvä. Tää on Joo. On lähellä, tosi lähellä. Tosi lähellä on, vähän ennen. kun päästään kokeilemaan. Paremmin se tyhjäkäyttiin melkein Anna käykin. lampun veke vai? Joo. Meinaa piuhat tuolla pitkin. Se akku vähän vinistä jo. En mä usko, se ei oo pyörinyt ollenkaan hyvin missään vaiheessa. Ei säppi riitä. Se varmaan pyörii sitten vähän paremmin kuin se saa. Niin onhan sen öljypainekin tietysti ollut. Oo, mutta on se nyt. Vähän jähmeäkin. Niin ja sitten, no, vitun pitäisi startti. Niin. Mitäs sitten? Äiti tonne suuttimeen jo tulakkeen. No, koitas. Me väistetään. Koittaa arvaa. Sieltä tulee kankea ja kaikkea. Rauttaa, jos tätä pitää tehdä. No joo. Mä